Bow, bow, whoopsie. Six in B minor, let me. Pikku kaveri, mekin tää lehti kasassa. Se kuulostaa minusta hyvää taana. Vau, vau, Walter! Mitä sinä teet? Hei, Vupsi Jaana. Kerään lehtiä. Kerään lehtiä? Se on hauskaa. Tai niin oletaan. Kelä. Sinun tulee olla varovainen valitessasi. Tämä on hieno lehti. No, ajoimme leikkiä lehtikasassa. Haluatko tulla? Siellä tulee olemaan paljon lehtiä. Tuo on hyvä idea. Hei, katso! Sinä töissä on vain yksi lehti. Hienoja isoja sekvojoita. Viimeinen lehtipön huipussa on harvinaisin koskaan. Tarvitsen sen kokoomani. No, näyttää siltä, että se katuu milloin tahansa. Sitten odotellaan. Tämä kestää jonkin aikaa. Ehkä voisin vetää sen pois. Ei, Vupsi. Et voi vetää sitä. Sinun täytyy odottaa sitä. Tiedän! Tadaa! Pieni tehi alkamme tuhata. Tämä vetää sen alas. Ei. Et voi myöroida sitä. Sinun täytyy odottaa. Mutta Walter, se voi kestää kauan. Tiedän. Lehtien kerääminen kestää hetken, mutta se on sen arvoista. Minä myös. Okei, jatka. Odotan, että viimeinen lehti putoaa. Anteeksi. Ala vitsi!
tänne lehtikasaan. Kyllä, ja jos se puuttuu apinan muiden lehtien kanssa, emme koskaan löydä sitä. Kiire! Mikä tuo on? Katso! Meillä on hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Hyviä uutisia? Meillä on lehti. Mikä lehti? Viimeinen lehti, joka putosi pun huipulta koko masi. Katso! Se putosi. Mutta tässä on huonot uutiset. Emme tiedä kumpi on oikea. Ne näyttävät samalta. Tiedät lehtistä, Walter. Ehkä voit kertoa, mikä lehti on oikea. Oikea on. Ei kumpikaan. Mitä? Mitä tarkoitat? Tarkoitan, että kumpikaan ei ole oikea, koska minulla on jo viimeinen lehti. Näetkö? Sain sen kiinni, kun se putosi puusta. Sitten kyllästyin ototamisen, joten menin nukumaan. Mutta ajoimme lehden perässä puiston läpi ja korvitsa paikan läpi. Ja lämmen yli. Me myös likaiset, sokuiset ja markat. No, kiitos, että yrität ota minua. Olen pahoillani, että jouduit juoksemaan niin kauan. Keränneet kaikenlaisia lehtiä. Nyt on vain yksi asia tehtävänä. Jaa! Oli todella odotamisen arvoista. Odota näitä! Joskus pitää hidasta, mene hitaasti ja lähti edi asioita. On vaikea hidasta, mutta paina jarrua. Hidasta, odota milloin tahansa, odota laula mukana. Ole vain kärsivällinen, aika on sen arvoista. Odota mallia, odota hyppäämistä, odota selkeä taivasta, odota kisaa. Jotkut asiat vievät kauan, mutta älä kiredi vaan hidasta. Ota aikaa, saat sen varmasti, kun päivä vaihtuu yöksi. Odota ajastinta, odota, se on hauskaa. Ole vain kärsivällinen, aika on sen arvoista. Odota piirakaa, odota kuvaa, odota sadeta, odota kuplaa. Odota miehen, odota, se on siistiä. Ole vain kärsivällinen, aika on sen arvoista. Odota!